Mun tyyli on muuttunut todella paljon viimeisen 7 vuoden aikana ja mä ajattelin, että tällä videolla me tullaan hyppäämään vähäsen ajassa taaksepäin ja katsomaan, miten mun tyyli on kehittynyt näiden vuosien aikana tähän pisteeseen. Samalla tää video toimii 10 000 spessuna, josta mä olen edelleen todella häkeltynyt ja kiitollinen siitä, että te olette jaksaneet olla mukana tukemassa tätä mun kanavaa. Mä jätin ihan tietoisesti pois tässä sellaiset ala-asteella otetut kuvat, koska niistä ei niin vahvasti näkynyt se mun oman tyylin edustus. Ja mä ajattelin, että jollain videolla me voitaisiin katsoa ihan oikeasti silleen vanhoja kuvia, mutta tällä videolla keskitytään ihan vaan siihen, millä vaiheella se mun tyyli alkoi kehittymään semmoiseksi vähän erilaiseksi. Eli me tullaan hyppäämään suoraan siihen vaiheeseen, kun mä menin yläasteelle. Okei, tää ensimmäinen kuva, jonka mä löysin, on about 7 tai 8 luokalta. Ja tässä näkyy, että mua on tähän aikaan inspiroinut todella paljon sen niminen bändi kuin Uncaged. Ja mä fanitin heitä todella paljon jo ala-asteelta alkaen. Ja he ovat oikeastaan se syy, minkä takia mä tahdoin lähteä tekemään semmoista vähän erilaista tyyliä, joka poikkeaa niin kuin massasta. Ja tässä, kun mä nyt katson tätä kuvaa, niin tässä ei nyt niin paljon ole yhtenäisyyksiä Uncagedin kanssa, kun mä ehkä tuohon aikaan ajattelin, mutta siellä on ollut sama ajatus kuitenkin takana. Punainen ja musta oli siihen aikaan tosiaan mun suosikkivärit, ja mä pidin todella pitkään sitä tiettyä väriyhdistelmää. Ja tosiaan tässä kuvassa mulla on päällä tommoset hihajutut, jotka oli tuohon aikaan todella suosittuja. Mä esimerkiksi käytin niitä aivan jatkuvasti ja mulla oli hirveä kokoelma niitä. Enää mä en vois kyllä todellakaan pitää niitä. Ja sit mut löytyy Cupcake-kultin paita. Mä ajattelin ensin, että mä tulisin kertoa mahdollisimman yksityiskohtaisesti näistä mun punamustista vuosista, mutta kun mä kirjoitin tätä käsikirjoitusta, niin mä huomasin aika nopeasti, että siitä olisi tullut todella pitkä, koska tuo mun punamusta tyyli kehittyi ja muuttui jatkuvasti. Mutta mä ajattelin, että tällä videolla käydään se osa läpi mahdollisimman yksinkertaisesti, ja jos teillä on kiinnostusta kuulla lisää siitä, about 5 vuoden kestävästä tyylisuuntauksesta, niin mä teen sitten sille erikseen videon. Uncaged-fanituksen jälkeen tää mun tyyli siirtyi Black Veil Bridesiin, joka oli teininä mun aivan ykköslempibändi. Ja näistä kuvista näkyykin, että Black Veil Bridesin tuo sotameikki, sotamaali on ollut todella paljon niin kun esillä tässä mun tyylissä. Nämä mun emoteinivuodet kesti ehkä korkeintaan sen vuoden verran, jonka jälkeen tuli tää mun tavaramerkki, eli tämä Harajukusta inspiroitunut punk-tyyli, jota mä edustin todella pitkän aikaa. Tää punamusta tyyli tosiaan kesti ehkä semmoisen 5-6 vuotta, ja se ehti niinku muuttua useaan otteeseen. Sitten tullaankin mielenkiintoiseen aikaan. Mä sanoin pitkään, että mä en tulisi koskaan muuttamaan sitä mun tyyliä. Se oli mulle semmonen niinku kotoisa tyyli, enkä mä kokenut, että mä koskaan tuun niinku muuttamaan sitä mun punamustaa tyyliä, kunnes kuitenkin tapahtui tänään. Lapsesta asti vaaleanpunainen on ollut salaa mun lempiväri, mutta mä en ikinä uskaltanut pukea sitä tai ilmaista sitä mitenkään, koska mä pelkäsin, että mua kiustaa siitä. Mä olin kuitenkin jo vuosien ajan kerännyt sellaisia J-Fashion, pastellisen J-Fashion brändien erilaisia vaatteita, ja mulla muun muassa löytyi todella paljon Milk Limin ja Listen Flavorin vaatteita mun kaapista, mutta mä en koskaan pitänyt niitä. Korkeintaan mä tein silleen, että mä puin ne kotona, tein jonkun hauskan söpön meikin ja ihastelin vaan itseäni peilistä, mutta ei olisi tullut kuuloonkaan, että mä olisin voinut pukeutua niihin vaatteisiin julkisesti. Ja tässä mulla näköjään onkin päällä justissa ehkä AC/DC Ragin takki ja edelleen nuo punaiset hiukset. Kuitenkin, kun mä olin just alkanut tottumaan pastellinsävyihin pukeutumiseen julkisesti, ja esimerkiksi ensimmäisen kerran mä pidin pastelleja niin sanotulla julkisella paikalla Yukiconissa 2017, niin kuitenkin pian tapahtui tänään. Tuo ajanjakso oli mulle silleen todella vaikea henkisesti, ja muistaakseni mä yritin tehdä vaikutusta mun sen aikaiseen säätöön pukeutumalla mahdollisimman miehekkäästi ja neutraalisti. Eli mä heitin kaikki mun pastelivaatteet ihan vaan kaapin pohjalle ja lopetin räväkän meikkaamiseen, koska mä halusin, että hän näkisi mut viehättävänä, kun hän ei hirveästi arvostanut sitä, että mä pukeuduin niihin pastelin sävyihin. Samalla mä myös tein jotain todella tyhmää, eli mä myin suurimman osan mun pastelivaatteista, jota mä kadun edelleen, koska suurin osa niistä vaatteista oli sellaisia, mitä ei nykyään pysty ostamaan mistään tai ylipäätään pysty löytämään.
Ja mua niin ärsyttää, että mä menin myymään ne ja vielä niin halvalla, koska mä vaan halusin niin kuin yksinkertaisesti päästä niistä mahdollisimman nopeasti eroon. Aikaa kului sitten jonkun verran ja tää seuraava kuva taitaa olla siltä ajalta, kun mä olin vasta alkanut seurustella mun nykyisen poikaystävän Miron kanssa. Ja tästä just näkeekin, että mä oon yrittänyt ottaa todella paljon Miron tyylistä inspiraatiota. Tässä kuvassa mulla on ehkä Sexpot Revengein paita. Ja näköjään mä oon myös alkanut meikkaamaan uudestaan ja tuohon aikaan mä olin myös eka kertaa blondannut mun hiukset. Hiljalleen mä halusin alkaa tuomaan vaaleanpunaista vähän silleen salakavalasti takaisin siihen mun tyyliin ja mä muun muassa väresin mun hiukset kokonaan vaaleanpunaiseksi ensimmäistä kertaa silloin ja lopulta mä myös avauduin Mirolle siitä, miten paljon mä tahtoisin palata pastelleihin, mutta mä en uskaltanut tehdä sitä, koska mä pelkäsin, että Miro ei enää pitäisi musta silloin. Se on naurettava ajatella silleen, että jonkun toisen ihmisen takia jättää tekemättä jotain, mitä haluaisi, mutta mua vaan jotenkin pelotti pukeutua pastelleihin, koska mä ajattelin, että Miro ei pitäisi musta enää silloin. Kuitenkin Miro oli todella avoin tämän ajatuksen kanssa ja hän rohkaisi mua todella paljon alkan niin kuin keräämään uudestaan näitä mun pastellivaatteita ja hän myös rohkaisi mua niin kuin pukeutumaan uudestaan niihin ja olemaan silleen vapaasti oma itseni välittämättä muiden mielipiteistä. Pastellityylissä mun suurena inspiraationa on ihan alusta asti toiminut mun hyvä ystävä Mäti, joka tavallaan rohkaisi mua siihen, että myös pojat pystyy pukemaan pastelin sävyjä ja että se ei ole tavallaan ainoastaan tarkoitettu tytöille. Ja mä oon Mätille edelleen todella kiitollinen siitä, että hän antoi mulle myös rohkeutta lähteä toteuttamaan sitä omaa tyyliä myös sen punamustan värikartan ulkopuolelle. Siitä on nyt kulunut ehkä semmonen 2 vuotta, kun mä olen palannut pastelityyliin ja lopputulos näyttää tällä hetkellä tältä. Totta kai mulla on ollut myös todella paljon eri tyylejä niin kuin tässä pastelityylissä, mutta mä ajattelin, että ehkä mä niistä tekisin joskus erillisen videon. Mä todella toivon, että mä selitin nämä asiat tai tämän aikajana mahdollisimman yksinkertaisesti. Jos te haluaisitte kuulla enemmän mun tyylihistoriasta tai jostain tietystä ajanjaksosta, esimerkiksi mun yläasteen tyylistä tai mun amisajan tyylistä tai sitten tästä nykyisestä pastellityylistä, niin kommentoikaa se tuonne alas, niin mä tiedän, että mille olisi silleen eniten kysyntää. Mä mielelläni puhuisin enemmänkin tästä mun tyylistä, koska se on loppujen lopuksi niin syvä semmonen kuilu, jota ei ihan yhdellä videolla pysty käsittelemään. Todella iso kiitos vielä kaikille, jotka olette tilanneet mun kanavan. Musta on edelleen todella uskomatonta, että tää kanava on saanut täyteen 10 000 tilaajaa, koska kun mä aloitin, niin mä tein todella pitkään niin kun sisältöä semmoselle 200 seuraajalle tai tilaajalle, joten tuntuu edelleen tosi uskomattomalta, että tää kanava on saavuttanut niin ison suosion, vaikka todellisuudessa ehkä kaikkien mielestä 10 000 ei ole niin korkea määrä, mutta mulle se on aivan järkyttävän iso määrä. Toivottavasti te tykkäsitte tästä videosta ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moikka!